ei nähdä siitä. Kuuluukohan se täältä asti? Miltä se kämppä näyttää? Täytyy tempasukata kahvia ja... Tämähän on uusi kämppä ja... Miltä se nyt näyttää tää kuva täältä? Jos mä panen ton pimeäksi, niin... Pannaan tänne vähän valoa ja... Pannaan täältä pois valoa ja... Tämä on sieltä testausta. Nyt ei taida näkyä mitään, mutta... Pannaan kahvi päälle. Jotenkin se täytyisi alkaa kuvaamaan tätä ajan kulua. Että miten tämä homma oikein edistyy. Täytyy käydä läppäri ostamassa ja tässä on saunat ja kaikki ihan vieressä ja perusluvat ja kaikki palvelut pelaa ja mitä tässä olisi ottaa kahvia vaan ja tekee ohjelmia ja julkaisee niitä, mutta tässä on mennä miettimishetkinen. Tää on saattotalo, niin täältä sitten lähdetään koivet edelleen. Mikäpäs sen parempaa? Täytyy vaan jotain olla suunnittelevinaan. Näinhän se homma etenee, perkele.